Joo, eli nyt luvassa tuon Indie Days ja Oral-B:n kampanjan viimeinen osuus, eli luonnollisesti iltarutiinit ennen nukkumaan menoa. Eli ihan aluksi mä poistan meikit ihan joka ikinen ilta. Erikseen silmämeikit ensin silmämeikin poistoaineella. Ja sitten noi kasvomeikit. Tuollaisella meikkiä tehokkaasti poistavalla kasvovedellä. Mun mielestä näin näkee kaikista parhaiten, että se meikki todellakin lähtee siitä, eli sitten kun tuohon lappuun ei enää niinkään jää mitään, niin koska itsellä ainakaan niin sellainen jonkun verran aina jää silti semmosessa, jos pesee ihan semmosella perus vaan puhdistusaineen ja veden avulla, että miten yleensä ensin näin ja sitten sen jälkeen vielä sitten pesen kasvot vielä erikseen niin kuin vedellä. Sitten normaalisti menisin tässä välissä suihkuun ja sen jälkeen on vuorossa joka iltainen hampaiden harjaus ennen nukkumaan menoa.